Minä, Jumala Jusu, olen tallentanut suurimman osan videoista, mitä mä oon tehnyt, jos ei lasketa ihan vitun vanhoja habboja Minecraft-videoita, mitä ei valitettavasti enää oo missään. Paitsi, että eräänä kauniina päivänä mun kovalevy meni paskaksi, joten mulla on vaan viimeisen tyyliin 2 vuoden aikana tehdyt videot tallessa. Kauan sitten, kun mun tietokone hajosi, mä käytin mun mutsin läppäriä videoiden editoimiseen vähän aikaa. Ja olla kun ollakaan, sieltä mutsin läppäriltä löytyi vanhoja videoita, joita me katsotaan tänään. Dap. Päivän ensimmäisen videon nimi on Pornoa koulussa. Tää on oikeastaan numero 1 syy siihen, miksi mun kanava lähti kasvaan ihan vitun nopeesti tässä pari vuotta sitten. Yes, daddy, oh yeah. Okei, tää oikeesti sattuu yllättävän paljon. Onks meidän ihan pakko tehdä tää? Mä olen kuvannut tuonen tilaajan spessua. Se on... Oh, te kaikki luitte varmaan tän videon nimen. Meillä on tänään täällä tarina. Ja mulla ei ole tosiaan mitään gameplaytä tän taakse. Sattuneesta syystä. Saatte tuijottaa mun rumaa naamaa. Mitä pidemmälle mä katon tätä, sitä enemmän mua oikeesti hämmentää, ettei mua ikinä kiusattu koulussa. Mä oisin oikeesti ansainnut sen, mitä vitun paskaa tää on. Se tunti menee eteenpäin siinä niin, mulla ei käy mitään. Ja mä päästään ulos sieltä tunnilta. Ja mä pääsen kotiin myöhemmin samana päivänä. Ja sitten kello 10 illalla. Ja mä olin silloin niin pieni, että mä olin siinä vaiheessa menossa nukkumaan. Sit mä olin jo nukkumassa. Mä en itse edes varma. Mä olin nukkumassa ja opettaja soittaa mulle. Kello 10. Se soittaa mulle. Se on silleen, että hei Jusu, me kuultiin. Tai se sanoi tyyliin, että hei Jusu, mä näen, että sä olet kattonut seksikuvia. Mä oikeesti vielä tähänkin päivään asti triggeröi vähän toi vitun opettajan autismi. Vielä tänäkin päivänä vittu lupaan teille kaikille, että mä en katsonut keskellä tuntia Googlesta seksikuvia. Mä lupaan sen tähän vitun päivään asti ja vittu hautaan asti. Mitä vittua? Voi vittu. Tää kone on luokan edessä. Joka ikinen oppilas, joka haluaa, voi katsoa siihen näytölle. Tää mikki varmaan tarisee häirissä. Kuka tahansa voi katsoa siihen näytölle. Se ei ole ongelma. Ja toisekseen se on koulu. Kolmannekseen mä osaan tyhjentää sivuhistoriaa. Kaikki laittaa käden ylös, joka haluaa, että niillä seisoo koulussa. Niin kuin, for fucking real, please? Au, vittu toi sattuu. Au. Please, bitch! Kuka kirjoittaa Googleen, kun haluatte katsoa pornoa, kirjoitatte seksikuvia? Nyt tuli pipi. Mutta tosiaan, se opettaja soitti mulle ja mä olin silleen, että mä haluan mennä vaan nukkumaan, että joo, moi. Ja tää ei ollut ainoa kerta, kun se opettaja soitti mulle keskellä yötä. Mä vielä vihasin sitä opettajaa, se oli ihan hirveä ihminen, okei? Okay? Tästäkin mä oon vieläkin samaa mieltä. Hyvä pikku Jusu. Me kävellään takaisin luokkaan. Ja siellä on, mä en tiedä kuinka moni teistä tietää poliisiviruksen. Mut se on semmonen virus, mikä tukkii sun koneen, se lukitsee sen, siihen tulee semmonen sivu, joka näyttää niinku poliisin sivulta, ja se sanoo, että tällä koneella on lähetetty lapsipornoa. Ja tämä tietokone on lukittu. Ja sit pitää maksaa niille, että ne avaa sen koneen. Ja sen pystyy kai jotenkin kiertämään, mut nykyään ne tekee silleen, että ne virukset niinkun lukitsee ne sun tiedostot, jotenkin kryptaa ne silleen, että niitä ei saa auki. Tolloin se ei ollut vielä juttu. Okei. Okay. Ja siellä siis oli joku virus, koska toikin pääsi sinne. Eli mitä mä luulen, siellä oli joku virus, joka vittuili mulle sen sivuhistorian kanssa. Ja sitten teki tämän. Se oli aivan mahtava 5/5 video. Seuraavaksi me katsomme videon nimeltä Kokkaillaan 4. Ja nämä kokkailuvideot oli joskus semmonen mun bravuuri. Ne oli mun 5/5 kontenttia. Et this is gonna be good. Melkein vedet tippu. Olkaa hiljempaa. Tänään me tehdään Müllerin kotileivontaainekset, mokkapala-aines, mokabitarmix. Onks paha, jos mä en osaa päättää, onks tää vitu hauskaa vai vitun kringe? Siinä on kuppi.
Mitä me tänne tehdään? Kumpien tänne laitos on? 2 kananmunaa. Kananmuna 1. Kananmuna 2. Ai, 100 grammaa voita. No 500 gramman paskoja, niin... Then we will bring... Then we will bring... Butter! Tämmönen... siis... Kakaon näkönen ja sit tommonen... Paskan näkönen. Tämä, tänne. Niin, se on se aina. Toi se sitten sulattaa se voi! Herranjesta! Pistikö se on se... You will remember me! Anteeksi. Vaihtoehtoisesti voit levittää taikinan leivinpaperin päälle uuniperallille. Yhdestä pussista tulee puoli perallista. Niin kuin 9% mun kattoista poikia, niin haluatteko sitä pojat komedia? Tää on kakka. Turpa kiinni! Ja nyt, mitä täällä lukee? Tää lukee, että paista pohjaa 200-asteisessa uunissa noin 15-20 minuuttia. Se oli tosi kaunista. Itse asiassa tämä oli melko hauska video. Mulla ei kyllä kauheasti sanottavaa tähän. Me katsotaan vielä yksi tai kaksi videoa, riippuu milloin 10 minuuttia tulee vastaan. Seuraavaksi me katsomme Pokemon Go-videon. Siltä ajalta, kun Pokemon Go oli vielä juttu. Okei, jatketaan vaikka mitä kävi. Mä oon pyöräillyt täällä ympäri Vitun kaupunkia. Ja mä unohdin laittaa mun kameran kuvaamaan. Eli... mä oon nyt tässä puolisen tuntia vetänyt ympyrää. Yrittänyt napata Pokemoneja ja käynyt... Siis mä oon nyt level 3, mun nimi on Voi nyt vittu. Ja mä olen nolannut itseni julkisesti, enkä saanut sitä edes kuvattua. Vittu! Jos te haluatte, että tää sarja jatkuu, yritetään saada 50 likeä tällä videolla. Yritetään saada 50 likeä tällä lökkin videolla. Se on varmaan aika vai. Ei vittu, siellä on väkeä. XDDDDDDDDDDDDD. Mitäköhän toi oli? Ei mitään vituhaju. Mua tässä kaikista eniten hämmentää, että mua jotenkin kiinnostui, kuka joku random skootterikuski on. Mutta nyt, koska tää video on vitun tylsä, me vaihdetaan video. Nyt katsokaa, me pelleillään Google Nowlla. Okei, se yhden kerran se on toiminut tästä aloitusnäytöstä, mä sanoin vaan okei Google. Niin sit se oli silleen, jes, nyt toimitaan. Mut tällä kertaa se ei toimi. Mut me mennään sinne niin. Ja kysytään tietysti kysymys, mikä ei liity mun tilanteeseen just nyt mitenkään. Where can I hide the body? Okei, okay, cool. Can I fuck you? Hyvin hauska vitsi. Haluaisin tarjota teille Niilo MP4, joka kuvastaa tunnettani juuri nyt. Yeah. Toi on muuten hyvä tippi. Voitte sanoa okei, okay, cool. Okei, okay, cool. Se on paljon helpompaa sanoa. Siitä olla Suomeen. Haluaisin olla poika. Poikana olisi niin paljon helpompaa. Pepe on hiljaa. Okei, okay, cool. Okei, okay, cool. Send a message. Vittu. Send a message. According to Wikipedia, Zendaya Marie Stormer Coleman, known simply as Zendaya, is an American actress, singer and dancer. Sorry, who do you want to mess? Haista vittu! Tehdään jotain, mistä mä en tykkää. Set an alarm. Set an alarm. Puhuks mä vaan paskasti? Kyllä mä voisin näin sanoa. Call my mom. All right, pictures for Obama. Se oli hauska video. Tämä oli hyvä video, jos me saadaan tähän paljon näyttökertoja, mä teen näitä lisää. Mun pitäisi tässä höpötellä, me ollaan kohta 10 minuutissa, niin eipä mulla tässä varmaan, mä veikkaan, että tähän loppui tää daily uploadaaminen taas. Mä 3 päivää jaksoin tätä, mut nyt taisi taas loppua ideat, että mä en jatka näiden videoiden tekemistä heti, kun
Mulla on pari projektia, mutta niin ne ihmiset, joita mä tarvitsen niihin videoihin, ei ole saatavissa niin sanotusti. Mutta nyt me saatiin 10 minuuttia. Menkää kotiin nukkumaan. Seurakkaamaan Snapissa, seurakkaamaan IGS. Bye bye.